Olen Minna Tontti ja toimin ympäristövastuullispäällikkönä Turun Raitiotie Oy:ssä. Kerron teille, millaisia ympäristövaikutuksia Turun raitiotiestä aiheutuu ja miten ympäristö- ja vastuullisuusasioita huomioidaan rakentamisen aikana. Turun raitiotien ympäristövaikutuksia on selvitetty laajasti. Vaikutuksia on arvioitu jo 2010-luvun alussa. Tämän reitin yleissuunnitelma valmistui vuonna 2023 ja tällöin myös arvioitiin ympäristövaikutuksia. Nyt toteutussuunnittelun yhteydessä kaikki selvitykset on päivitetty tarkentuneella suunnittelutiedolla. Lisäksi on tehty aivan uusia selvityksiä. Tässä on lista julkaistuista uusista selvityksistä. Esimerkiksi hiilikädenjälki kertoo vaikutuksesta, jonka raitiotie aiheuttaa koko elinkaarensa aikana. Runkomelulla tai runkoäänellä tarkoitetaan maaperän kautta rakennuksiin mahdollisesti siirtyvää värähtelyä, joka muuttuu ääneksi. Magneettikenttäselvitys ei varsinaisesti ole ympäristöselvitys, vaan se on tehty raitiotien sähköjärjestelmien suunnittelua varten. Se huomioi lähestyllä olevat herkät laitteistot, ei aiheuta vaikutuksia ympäristölle tai ihmisille. Raitiotien toteutussuunnitelmassa kuvataan, miten näitä kaikkia asioita on pystytty huomioimaan suunnittelun aikana. Esimerkiksi kaivumassoja tultaisiin rakentamisen aikana hyödyntämään uudelleen. Lisäksi rakentamisessa käytetään vähäpäästöisiä rakennusmateriaaleja, kuten vähähiilistä betonia, uusiosideaineita ja uusioasfalttia. Noin 90% reitillä olevista luonnonkivistä ja 50% nupu- tai noppakivistä voidaan käyttää uudelleen. Toteutussuunnitelman liitteenä on julkaistu erikseen ympäristösuunnitelma ja ympäristöinvestointien yhteenveto, jotka kertovat tarkemmin, miten raitiotien rakentamisen aikana erilaisia ympäristöasioita tullaan toteuttamaan ja minkälaisia kustannuksia niistä aiheutuu. Kuvataan lyhyesti raitiotien ympäristövaikutuksia. Esimerkiksi haitalliset vaikutukset esiintyvät etenkin rakentamisen aikana, joka kestää 6-7 vuotta, kun taas myönteiset vaikutukset esiintyvät etenkin pitkällä aikavälillä. Esimerkiksi rakennustyömaasta aiheutuu tilapäisiä liikennejärjestelyjä, mutta raitiotien rakentaminen tehostaa kuitenkin maankäyttöä, uudistaa näitä katuja merkittävästi ja parantaa esimerkiksi joukkoliikenteen saavutettavuutta. Toteutussuunnittelun aikana raitiotiestä aiheutuvia päästöjä on voitu vähentää noin 35% verrattuna yleissuunnitelmassa esitettyihin ratkaisuihin. Raitiotie-infran kokonaispäästöt on esitetty kaaviossa 50 vuoden ajalla, ja nämä ovat noin 111 miljoonaa kiloa CO2-ekvivalentteja. Lisäksi varikon rakentamista syntyy päästöjä noin 12 kilotonnia, eli miljoonaa kiloa CO2-ekvivalenttia. Jos suhteutetaan nämä kaikki päästöt Turun vuoden 2024 kokonaispäästöihin ja oletetaan rakentamisen tapahtuvan 5 vuoden ajalla, tälle ajalle jakaantuva ilmastovaikutus olisi noin 4,8% kaupungin vuoden 2024 kokonaispäästöistä. Vertailun vuoksi on käytetty tässä Turun alueellisia päästöjä, mutta on huomioitava, että ne eivät sisällä esimerkiksi rakentamisen päästöjä. Toteutusvaiheessa rakentamisesta syntyviä päästöjä on mahdollisuus vähentää edelleen. Työmaalla tullaan käyttämään vain uusiutuvia biopolttoaineita, joka perustuu Turun kaupungin allekirjoittamaan Green Deal-sopimukseen. Lisäksi toteutusvaiheessa päästöjä mitattaisiin Raitiotie-allianssin avaintulosaluemittarilla. Liikennöinnin aikana raitiotien ilmastovaikutukset ovat myönteisiä ja liikenteen päästöjen on arvioitu vähentyvän raitiotien rakentamisen seurauksena. Merkittävintä on, että raitiotie lyhentää joukkoliikenteen matka-aikoja ja pituuksia sekä lisää saavutettavuutta. Sekä liikenneennusteen
että Euroopan investointipankin tilaaman hiilikädenjälkiselvityksen mukaan raitiotie vähentäisi liikenteen päästöjä. Hiilikädenjälkiselvityksen perusteella todetaan, että raitiotien hiilikädenjälki on positiivinen. Raitiotie ja vaunukalusto sisältyvät myös EU:n kestävän rahoituksen luokitusjärjestelmään. Hanke voidaan toteuttaa niin, että se täyttää taksonomian mukaiset ympäristötavoitteet ja periaatteet. Raitiotien reitillä sijaitsee melko pienialaisesti arvokkaita luontokohteita, mutta toteutussuunnitelmassa niitäkin on pystytty säästämään. Esimerkkinä Vatterihaan kallioketo, joka on valtakunnallisesti arvokas perinnebiotooppi. Luonnon monimuotoisuutta on mahdollista lisätä raitiointeen reitillä ja varikolla vähintään 8%. Luku perustuu tehtyyn luonnonarvohehtaarien laskentaan. Toteutussuunnittelussa esimerkiksi Jaaninojalle on suunniteltu uoman pohjan luonnontilaistamista ja varikon alueella esiintyvän juurilasisiiven elinympäristö on suunniteltu toteutettavaksi uuselinympäristöllä. Tehdyn meluselvityksen mukaan raitiotien meluvaikutukset ovat vähäisiä, eikä melun torjuntaa tarvita. Suurimmat meluvaikutukset raitiotiestä voivat aiheutua mahdollisen kaarrekirskunnan vuoksi. Tämä on kuitenkin satunnainen ilmiö. Melua vähennetään raiteiden voitelulla ja hionnalla. Kuvassa on esimerkki meluselvityksestä. Liitteessä 3 on esitetty kokonaismelua, enimmäisäänitasoja sekä päivä- että yöaikaan. Raitiotien rakentamisesta aiheutuvia ympäristöhaittoja on mahdollista lieventää monilla eri keinoilla. Esimerkiksi työmaasta aiheutuvia häiriöitä vähennetään tiedottamisella sekä maankäyttöä ja liikkumista rajoittamalla vain tarvittaessa. On olemassa myös ratkaisuja työmaan väliaikaiseen ohi- ja ylikulkemiseen sekä korvaavia pysäköintiratkaisuja toteutetaan. Myös joitakin työvaiheita voidaan ajoittaa ruuhka-aikojen ulkopuolelle tai silloin, kun liikenteen kannalta on hiljaisempia ajankohtia. Radan rakentamissa voidaan käyttää tarvittaessa meluseiniä ja myös meluavien töiden kestoa voidaan lyhentää ja ajoittaa oikein. Kaarrekirskuntaa on ehkäisty jo suunnittelussa ratageometrian tarkemmalla suunnittelulla sekä määrittelemällä sopivat ajonopeudet. Myös kiskojen ja raitiovaunun pyörien profiilit sovitetaan toisiinsa ja toteutussuunnitelmassa on varauduttu pyörien voitelujärjestelmien hankintaan. Runkomelueristeet asennetaan selvityksen suositusten mukaan molemmin puolin lähes koko reitille. Arvokkaissa luontokohteissa esimerkiksi työalueiden leveyttä voidaan tarvittaessa kaventaa ja herkkiä luontokohteita suojata rakentamisen aikana. Myös kalojen kutuajat sekä lintujen pesintäajat huomioidaan. Aurajoen ja Jaaninojan kohdalla työnaikaista veden saventumista rajataan. Happamia sulfaattimaita ei tulla varastoimaan pitkäaikaisesti tai suojaamatta, ja hulevedet käsitellään aina tarvittaessa. Lisäksi päästöjä vähennetään. Paalulaatan ohella käytetään myös muita pohjanvahvistusmenetelmiä ja osa purkumateriaaleista käytetään uudelleen. Myös varikon päästöjä voidaan vähentää jatkosuunnittelussa edelleen. Varikolla päästöjen vähentämisen potentiaali on betonituotteiden osalta arviolta noin 5% ja terästuotteiden osalta noin -17%. Lisäksi on tietysti monia säädöksiä ja ohjeita, joita tullaan rakentamisessa noudattamaan. Tämä lista on ympäristösuunnitelmasta, mutta se ei ole kuitenkaan poissulkeva. Kiitos kun kuuntelit tämän esityksen.
Kaikki tiedot löytyvät osoitteesta turunraitiotie.fi, esimerkiksi suunnitelmat ja selvitykset kautta ympäristö.